Oot sä melkoinen seppä, jos sä tästä jotain naimista saa. Ei tästä tuu mitään. Ei tästä tuu jumala poikasi eikä mun ihan. Saatana! En mä tiedä mitä mä sanon. Mä en... Voi saatana! Mä pystyn enää sanoa mitään. Ei niin. Tää on niin vaikeeta tää vitu elämä ja ainakin auton katsastaminen on niin vaikeeta, hei. Painu vittuu, saatana. Mene vittuu. No mitä helvettiä? Mene säkin kotiis. Jumalauta! Vittujen kevää! Jumalauta! Ei saatana! Mene säkin kotiin! Ei tästä tuu jumala poikasi eikä mun ihan. Ei se voi näin, ei se voi näin mennä. Ei mikään katsotus päättyä näin onnellisesti.